ajatellaan. Joo, oli nimittäin kovassa vireessä siellä ja väittäisin, että kivihenkin kyllä tästä porukasta. No näin itsekin ennakkoon ajattelisin, että se isku tässä varmasti tulee näkymään aika pian. Onko samassa paikassa Iida Daali siinä pienessä mäentöntyrässä ennen loppusuoraan? Kurkkii vähän siinä, että niiltä kavereilla meno näyttää, mutta kyllä mä uskon, että siellä henkinen ylivoima on Eetun päässä vielä tällä hetkellä. Kyllä. 800 metriä 700 vaihtuu juuri tuo GPS:n lukema tuossa ja kieltä liikitsi tänään aika vahvoilla. Iida Daal otti naisten kilpailussa sieltä voitonsa ja Emil Persson tähyää miesten kilpailussa samaan. En tiedä ihan tarkkaan mikä on kovin kivimies, mutta väittäisin, että Persson on kuitenkin tästä joukosta se kovin kivimies. Grundfarna on siis Ruotsin tuollainen katsotuskilpailu, kansallinen kilpailu, jossa kaikki parhaat olivat paikalla ja siellä kärkikolmikkona Oskar Svensson, Kalle Halvarsson ja Alvar Myhlbäck ja Emil Persson hiihti siinä kisassa finaaliin saakka, mutta no niin, sieltä tulee vielä viimeiset ohjeet. Niin, Persson oli vasta 29. on kisan aika ajossa, mutta selviytyi sieltä niukin naukin jatkoon ja aina sitten viidennen saakka eli finaaliin ja on kyllä kova kivimies. Mutta mielenkiintoinen oli ratkaisun heittäytyä tonne. Eikö? Koska nähtiin naisten kisassa, että kyllä ei ollut hirveästi ladunauraajia tuossa latupartiota loppusuoralla. Miksi hän antoi tuon sijoituksen? Se hyvä kysymys tässä vielä. Tulee tällaista loivaa laskuosuutta hieman, niin että hakeeko hän sieltä vielä sitten pientä helpotusta ennen sitä iskua. Hän haluaa varmaan lähteä tätä feesistä ohi. Lähti kuin hauki kaislikosta. Siellä takana ja nousussa näytti jo vähän, että on kunnossa, mutta aika helposti pääsi tuota irti. Juhan Uvelle, Thomas Pigne, hienosti tekevät uransa parasta suoritusta tänään. Ja on kyllä mukava ääni. Saksalainen myöskin kärkikolmikossa. Kasper Stadås, jota ennakoitiin kärkisijoille, on tänään hienosti neljäs. Sieltä löytyy Stagmatisen, norjalainen partasuu, joka tuossa kärkipaikkaakin piti hetken aikaa.